No niin, tervetuloa tänne Urheilujen Game Nightiin. Ja täällä on Suomi-Norja käynnissä, häkki täynnä Casino Helsingillä. Vieraana Sami Helenius. Sami, Suomi johtaa 3-0. Aika vastaansanomaton erä Suomelta. Juuri semmoinen lähtö, mihin Suomi toivokin. Ehkä kaverin Veskarin pienoisella avustuksella, mutta hyvä ensimmäinen erä, mutta nyt mä näkisin niin kuin pelin jatkoa kannalta, että sama vire pitää säilyttää toinen ja kolmas erä. Et nyt ei voi yhtään antaa kaverille siimaa. Niin kuin katsottiin tuossa ottelun aikana, kun aika helppoja maaleja meni kuitenkin Norjan molarille, niin ei vaihtanut pois, niin oliko sun mielestä vähän erikoinen veto, että onko se merkki alistumisesta jossain määrin tappiolla jo? No en mä tiedä alistumisesta. Tässä tullaan ehkä siihen, että Norjakin tietää nyt, että niiden se seuraava peli Itävalta vastaan on se T-game. Mutta jos itse siellä Norjan penkin takana olisi ollut kyllä toisen maalin jälkeen, oisin Veskari Haukenin vetänyt pois. Se olisi ollut signaali myös joukkueelle, että tässä jotain herätystä tarvii, mutta näin ei tapahtunut. Ja kolmas he lähti vielä helpommin, niin nyt on Norja kyllä aika syvässä suossa. No miten Suomi selkeästi panosti siihen, että puolustettiin tiiviimmin tuossa keskialueella, ja se taisi ollakin asia, mitä julkisuudessakin puhuttiin valmennusjohdon suunnalta, niin toteutukse? Toteutui, kyllä joo. Ja kun Norjalla oli kiekkokontrolli, silloin ei menty, mutta sitten kun se oli vähän niitä kirikiekkoja, niin sitten annettiin yhden, jopa kahden kova paine, mikä on pakeille erittäin paha. Ja varsinkin kun nyt tässä puhutaan taas Norjasta, niin siellä ei välttämättä se kiekkokontrolli ole ihan parhaimmillaan, niin sieltä saadaan hyviä iskupaikkoja kautta ns-ilmaisia karkkeja paineen alta, kun päästään ristoille. No Itävaltaan vastaan Suomi päästi 4 maalia, mutta ei mennä siihen, vaan siihen, että 4 erässä Suomi on latannut tauluun 10 maalia. Ja se on aika positiivinen asia, että ei ole lähdetty ampun logoa päin tai mitään muuta. Että miten iso asia se on turnauksen ja itseluottamuksen kannalta, että Suomi on onnistunut heti maalinteossa? Se on tosi iso asia. Ja just nimenomaan, kun puhuttiin aikaisemmin tästä, että askel askeleelta vastus kovenee, niin sitten tosiaan sunnuntaina se itseluottamus on tapissa, mikä se pitää ollakin, kun Kanada tulee vastaan. Että so far so good, ja niin kuin sanoin tässä kerrassa, niin eihän Norjalla hirveästi tule maalintekopaikkoja. Että puolustuksessa toimii erittäin tiivisti. Jos puhutaan vähän semmoinen asia, mikä on puhuttanut tässä ennen turnausta, on se, että Erkka Westerlundin valmennustyylissä niin annetaan niin kuin raamit pelaajille, mutta pelaajat saa itse määrittää kuitenkin ne yksityiskohdat ja nyanssiasiat tuossa pelitavassa. Niin onko se tämmöisessä lyhyessä turnauksessa oikea ratkaisu? On, koska sieltä tulee kavereita ympäri maailmaa, NHL:stä, KHL:stä, muutama SM-liigassa, niin sanotaan tänne määrityt kriteerit, mutta sä et voi liian syvällisiin hommiin mennä tuossa pelitavankaan kanssa. Että mitä 2 vai 3 päivää treenattu nyt, yksi peli alla toiseen peliin, niin antaa niiden jätkien, niin kuin sanoin, on ammattijätkiä, antaa niiden totutella tuon pelin kautta toisiinsa ja siihen pelitapaan. No mitä mieltä muuten olet tuosta, että Suomi ajaa nyt uusia pelaajia sisään, mutta sieltä kuitenkin se Jarkko Immonen onnistui erinomaisesti ekassa ottelussa, ja tilalle nyt tuli kuitenkin Biström ja Salminen, niin onko toi oikea ratkaisu ajaa pelaajia sisään? Voisiko pitänyt pysyä samalla sapuna ja antaa sen peliin tavallaan kehittyä niillä pelaajilla, joilla todennäköisesti Kanada-ottelussa pelataan? Vähän kaksipiippunen juttu. Että toisaalta toi on hyvä setti, että saadaan kaikki pelaajat mukaan siihen, että on turnauksessa valmiina pelaa. Mutta mulle pienenä yllätyksenä tuli, just niin kuin mainitsin, että Jarkko Immonen hyvä 2 maalia, että hänet otetaan pois. Että mä olisin ehkä jonkun muun sieltä voinut ottaa kuin tämmöisen jätkän, mutta kukin tekee noin päätöksiä. Erkka valitsi tämmöisen tien ja toivottavasti taktiikka onnistuu. No paljon voi päätellä varmaan niin kuin leijonien kehonkielestä, mikä tuntuu huokuvan mahdollisuuksia. Niin onko se semmoinen, että niin kuin justi leijona niin kuin on innostunut ja kaikki niin kuin näyttää huokuvan mahdollisuuksia? Joo, siis totta kai. Ja tässä tullaan taas, kun saadaan onnistumisia laajalla rintamalla, esimerkiksi toi Lehterän maali, 4. kenttä, aivan huikeinta toimintaa maaliin, ne antaa niille virtaa. Ja tässä palataan sitten tähän joukkuepelaamiseen, kun siellä on kaikki 4 kenttää onnistunut, niin sä voit periaatteessa saada leveyttä sit näissä tiukoissa peleissä kaikilta viisikolta. Näin on. Palataan kohta takaisin tänne Casino Sports Bariin ja toiseen erään. Tervetuloa tässä mukaan.